On jäätä ja mutaa ja märkää sataa vettä ja kaikilla on kiva. No niin, kello on 7. Muutaman minuutin vaille lähtee kohta Vaarojen maraton 65. Nyt ei jännitä yhtään, ihan erilainen fiilis kuin KK 55. Ihan hyvillä fiiliksillä. Mäkrä huiputettu. Now I see you dancing with some other man. I wanna see where this goes. I need a light to see home. And I want you to know sunshine. Kaksi ja puoli tuntia. 16 kilsaa. Let it in, let it in. And I want to feel for you. 25 kilsaa juostu. Melkein 4 tuntia siis. Ihan loistava olo vielä. Kengät vähän jäljellä. Viisi tuntia 32 kilsaa. 46 kilsaa. Ja ryläykselle kohta. Etureidet on aika loppu, ei uskalla juosta tällä hetkellä. Yritetään vaan no, tästä ei ole juoksiskaan, mutta yritetään pitää 7 tuntia 43 kilsaa. Aika heikko hetki oli tossa vähän aikaa sitten, mutta tuntuu taas vähän paremmalta. Yhdeksän tuntia 53 kilsaa. Aika synkässä metsässä. Yksin paadettu vähän aikaa. Vähän yli 10 tuntia. Kohta 60 kilsaa. Ei oo pitkä matka. Ei oo pitkä matka. Vielä satamaa ja sit sataman loppunousu ja loppukiri. 65 juoksijoita. Tervetuloa maaliin.